Ei mulla ollut juuri yhtään vaatetta päällä ja mulla oli niin housut roikku silleen, että melkein munat näkyi ja ilman paitaa aina joka paikkaan bootsit jalassa. Sitten se niin kuin oli, että siellä oli varmaan semmoista itsetuntojuttua, semmoista fiilistä, että oli hyvässä kondiksessa ja dikkasi aurinkopaisto ja niin kaikkea tätä. Sitten mentiin sillä. Moikka. No niin, moro. Moi. Mitä? Kiva nähdä pitkästä aikaa. Just näin. Tai ei siitä nyt niin pitkä aika, mutta kuitenkin liian pitkä. Niin, kyllä sitä voisi enemmänkin hengailla. Kyllä. Mä oon tästä kato tällä lailla, saatana mä oikein katsoa, onko tämä joku ristikuulustelu? Ei ole. Hei, no nopeasti, mitä kuuluu nykyisyyteen tällä hetkellä? Hyvä kuuluu. On ollut jotenkin reipas meininki, kun Dudsoneiden kanssa palattiin vähän niin kuin samalle kanavalle, ruvettiin tekemään ohjelmia yhdessä, niin jotenkin supernasta, että se vanha jengi on kasassa ja se tekemisen meininki on semmoinen eläväinen ja rosonen, mikä se on niin kuin silloin alkuaikoinakin ollut. Kiva. Hyvä fiilis. Perhe kasvaa ja niin kuin semmoinen riemukas kaos, mikä siellä kotona pyörii. Mulla on 4 lasta, 5 tulossa ja Onneksi 3 koiraa siihen päälle, niin aika semmoinen hyvä fiilis. Onko Chachi voinut hyvin? On. Hyvin? Yes. Joo, ei vaimo kantaa jotenkin. Se on ollut niin upea nähdä, että kun nuo aikaisemmat raskaudet oli sillä, että se oli aika kipeänä ja oksensi melkein joka päivä, niin nyt sen ekan trimesterin jälkeen niin on ollut ihan jotenkin semmoinen niin kuin voimaantunut raskaus ja se niin kuin loiste ja semmoinen glow ja semmoinen naisellisuus, niin se on päässyt nauttimaan tästä, koska mä luulen, että kun tää on nyt 5. lapsi, niin tää rupeaa olemaan meidän viimeinen. Eiköhän me olla nyt niin kuin näitä ihan tarpeeksi tänne maan päälle tehty. No, siinä on jo, mutta tosi kiva. Mulla on 2 ja riittämiin niin, rehellisesti sanottuna aivan tosi innoissaan ja vähän peloissaan. Joo. Että mitä sieltä vielä tulee. Mutta ei, 5 lasta niin pitää mielen virkeänä ja sitten ainakaan ei tarvitse niinku kiikkustuoliin pölyttyä. Joo. Että on aina vanhempanakin sitten lapsia, ketä tulee kylään. Kyllä, joo, se on kiva. Ja mä ajattelin, että voitaisiin tästä lähteä sitten puhumaan meidän päivän agendasta, eli muodista ja pukeutumisesta ja siitä, että miten sun omat elämänkokemukset on vaikuttanut sun tyyliin ja pukeutumiseen ja näkyykö niissä jotain. Niitä on ne sitten positiivisia, negatiivisia, vaikeita hetkiä, että miten se on vaikuttanut siihen, että miltä sä näyt ulospäin ja muiden ihmisten silmiin. Oletko sä nyt pyytänyt tänne niin kuin pohjalaisen perusjuntin niin kuin puhumaan tyylistä? Toi oli hyvä pointti, koska mä jättäisin noin kaiken pois tuosta, mitä sä sanoit. Mä oon tänne pyytänyt vieraaksi mielenkiintoisen ihmisen, ketä mä arvostan suuresti ja kaikkea, mitä sä oot tehnyt niin työmaailmassa kuin privaatisti ja ennen kaikkea jo pelkästään toi, mitä sä sanoit, että 5 lasta. Mm-hmm. No, ei voi muuta sanoa kuin respect ja toi into ja kaikki, millä sä teet asioita, niin mä arvostan ja kunnioitan äärettömän paljon ja ihailen sua monella tavalla. Kiitos vaan. Ja sano. Kiitos vaan ja ei tosi kiva olla. Tyyli on aina ollut itselle tosi tärkeä. Vaikka ehkä onkin tämmöinen perusjuntti ja rehupuntti, niin on se ollut niin kuin aina kulkenut tuossa käsi kädessä ja nimenomaan sä viestit sillä jotain ja kun mun mielestä on tosi mielenkiintoista, että mikä jonkun ihmisen tyyli on ja miksi se on semmoinen. Kyllä, joo. Ja kyllähän se niin kuin kokonaisuus ja itsetunto ja kaikki tulee niin kuin täältä sisältä, mutta sitä hienosti vahvistaa myös se sun pukeutuminen tai niin kuin tyyliasiat. On ja toi on hyvin sanottu ja just mä itse ajattelen sillä, että mulla on monesti kysytty kanssa, että mitä mun mielestä muoti on tai mikä on muotia. Silloin niin mä en voi vastata siihen. Mä en pysty sanomaan, että mikä on muotia, koska muoti lähtee jokaisesta ihmisestä itsestään sisältä. Ja silloin kun pystyy ja uskaltaa ja osaa pukeutua sillä tavalla, että se luo itselle hyvän olon ja antaa itsevarmuutta, niin se oikeasti ruokkii kaikkea tekemistä. Ja kun miettii sitä, että kun sä tunnet olos hyväksi, se lähtee jo, niin kuin sanoit, sisältä
ja sitten vielä se ulkokuori siihen, niin kaikki esiintymiset tai on ne tapaamiset, se antaa sulle semmoisen kokonaisen itsevarmuuden ja hyvän olon tunteen. Sillä on itse asiassa aika iso merkitys, kun sitä miettii pukeutumisella myös. Niin no, ja sitten kun sä löydät sen oman tyylisi, niin kyllä sieltä löytyy semmoista tietynlaista kokonaisuutta niin kuin ihmisestä, että kun tyyliä ei voi ostaa silleen, ja sä näet joskus semmosia vaikka uusrikkaita, jotka niinku kävelee sitten sinne Gucciin kauppaan ja ottaa ton setin ja sitten pistää sen päälle, niin se näyttää niinku, tiedätkö, hirveälle olisi pistetty hame. Että toi ei ole niinku makeeta eikä styliä, toi voi olla kallis, mutta kun se tyyli lähtee jostain vähän syvemmältä ja siitä, miten sä kannat itsesi ja mitä sä koet, tunnet ja miten sä elät ja sitten sä niinku pystyt siihen lisäämään niitä elementtejä. Ja kun rahallakaan tyyliä ei voi ostaa, vaan se niinku tulee enemmän siitä yhdistelystä ja elämän kokemuksesta. Kyllä, niin on. Ja just, että brändit tavallaan tarjoaa niitä työkaluja ihmisille pukeutuu ja toi oli hyvä pointti, mitä sanoit, että joo, uusrikkaat esimerkkinä, että se, että mitä kalliimpaa, hienompaa, all in sellaiseen ja ajatellaan, että hei, nyt mä näytän hyvältä ja nyt mä oon niin cool, mutta ei se ole niin, se on sitä kanssa yhdistelyä ja käytännössä poimii ne omat elementit, ne voi olla mistä vaan, on ne kirppikseltä tai sitten luksustaloilta, mitä ikinä, mutta tavallaan, että löytää sen oman tyylin ja poimii ne oikeat elementit siellä, mitkä sitten tuo sitä persoonaa esille. Niin no, ja sitten siellä onneksi on niinku tänä päivänä sellaisia arvojakin, että ei ole vaan sitä fast fashionia, vaan että nimenomaan tämä koko sustiskulma ja mitä sä voit sillä myös viestiä. Kyllä. Niin. Että niinku kiinnostaa muukin kuin vain oma muoti. On. Mites, tuleeko sulla mieleen, kun mä ajattelin, että jokaiselta vuosikymmeneltä, eletyltä vuosikymmeneltä, tuleeko mieleen sellaisia, tai pystytkö sanoa, muistatko, että miten, onko se ollut semmoisia, vaikka otetaan 0-10 V-pätkältä, ja miten sä pukeuduit esimerkiksi menemään, ja onko siellä... Kaikki saa nostaa käden ylös. Kyllä. Ei ollut Naikin tekkejä ja ei ollut sellaista meininkiä. Silloin vedettiin kyllä pitkissä kaasareissa ja Black Horsessa menee. Mietitkö silloin? Puurojuhlasta, tiedätkö, joulujuhlaa. En mä silloin miettinyt mitään. Ehkä siellä kymppikulmilla musta rupesi semmoinen niinku skeittari nostaa päätä, mutta mä oon kuitenkin sit niinku härmäs kasvanut, niin se oli enemmän semmoista, niinku, kyllä mä olin niinku silloin vielä verkkarimies. Ja silloin sitä elämää elettiin niin, että kaivettiin nenää ja syötiin räkää ja ei silloin vielä niinku oikein ajateltu tota puolta. Mutta kyllähän siellä niinku, no ehkä silloin 0-10 aikaa, niin se on niin kuin ollut semmoista, että mitä sitä fanittaa. Mä muistan, me just juteltiin Jarpinkaan itse asiassa, Dudsoneiden Jarpinkaan niin kuin näistä verkkareista ja farkuista ja tämmöisestä. Jarppi sanoi hyvin, että muistaa edelleen, että koska se pisti ekat farkut jalkaan. Sitä ennen se oli vetänyt vaan verkkareissa ja se oli sirkusleirillä ala-asteen päätteeksi, niin sinne sirkusleirin loppujuhlaan oli ostettu farkut, että se veti ekaa kertaa elämässään silleen niin kuin farkut oikein johonkin juhlavasti jalkaa siihen asti se veti pieruverkkareissa. Mutta kyllähän mulla sit nousi niinku, tavallaan niinku sen 10 jälkeen niin niinku yläasteella, kun mä olin sit vahvasti skeittari. Ja mä olin aina vähän semmoinen outolintu, että mulla saattoi olla niinku pinkki töyhtö Leningrad kaupoistyyliin päässä ja sitten mulla oli isot mikmäkit ja sitten tuli psykokaupoimerkki tuli. Niin semmoiset niinku 7 kertaa liian isot makeat housut. Niin mä vedin niinku niillä ja niinku vahvasti elin ja hengetin semmoista niinku hip-hop skede. Mutta sä oot kuitenkin jo silloin tuonut omaa persoonaa ja uskaltanut pukeutua persoonallisesti tai näyttää. Vai oliko siinä haitsa huomioon tai oliko se semmoinen, että sä haluat hakea huomioon tai tytöt vai oliko se enemmän sitä, että hei, tää tuntuu musta hyvältä ja... Mä luulen, että siinä ehkä silloin vielä haettiin sitä, että sit kun siellä oli se skeittariporukka ja siinä oli vähän vanhempiakin tyyppejä, joilla saattoi olla jotain Cypress Hillin mertsiä tai semmoista, niin oli niinku ehkä semmoista yhteenkuuluvuuden tunnetta. Ja silloin niitä brändejä ei ollut niin paljon, että oli joku Vision Streetwear ja tällaiset, niin se oli niinku sitä makeeta, että halusi kun sit olla kunnolla siinä skedekulttuurissa ja edustaa myös sitä. Ja kuitenkin skeittikengät, niin ei silloin tarvinnut, tai silloin tarvitsi skeittikengät, niin pystyi harrastamaan ja ne kesti vähän paremmin. Niin
niin kuin mä luulen, että jotenkin tota kautta rupesi rakentua semmoinen tietty tyyli ja se, että mitä mä ostan, koska siihen asti olisin muuten varmaan vaan mennyt sillä tuulipuvulla, mikä mutsi antaa. Mutta sitten kun musta tuli niinku skeittaaja, niin sitten mä halusin vähän pitääkin sellaista kamaa. Ja sitten kun ruvettiin käymään jossain pro-skateissa ja skate SM-kisoissa, missä tuli jotain noita ulkomaan ihmeitä ja jenkkiskeittereitä käymään. Muistan aina, kun Karim Campbell antoi mulle sen lätsän ja mä haisee, tiedätkö, joku hajuvesi tai joku rasta, tiedätkö, keeli. Ja niin kuin sitä pidin niin kuin varmaan 3 vuotta putkeen ja sitten vähän vinottaen päässä. On ne niin kuin sit ollut tärkeitä juttuja ehkä sille nuorelle Jukalle kasvaa, että on niin kuin tullut joku semmoinen tyyli ja fiilis ja ehkä semmoinen yhteenkuuluvuuden tunne. Joo. Ja mites, olit sä koulun suosituin poika tyttöjen keskuudessa sit siinä vaiheessa skeittari-aikana? Miten se tavallaan tyttöjen huomio, koska jos mä mietin itteeni, niin kyllä yläasteiässä, niin joo, kyllähän mä mietin sitä kautta, että jos sattuu olla joku tyttö, joka kiinnosti, niin sitten miettii, että hei, nyt mä haluaisin näyttää hänen silmissään hyvältä. Mun jotenkin mä olin varmaan vähän niin kuin myöhemmällä ikää vasta silleen niin kuin kehityin siihen, että tytötkin rupesi kiinnostaa, että mä vielä yläasteella viritin mopoja ja potkin tiedäkö postilaatikoita. Että kyllä me oltiin aika semmoinen äijäporukka. Tokihan me oltiin suosittuja, kun sitten me niin kuin mentiin ja tehtiin, että niitä tyttöjäkin siinä pyöri, mutta kyllä mä luulen, että enemmän se niin kuin harrastaminen ja semmoinen ajo edelleen ja sitten niin olla osa sitä skedekulttuuria tai sitten kun tuli joku makea bändi, niin sitten halusi ehkä sitä niin bändin mertsiä. Niin, joo. Musta tuntuu, että nykyään varsinkin omat lapset, että kun on jotain Nike-tekkiä, niin sitten se haluaa kanssa ja katsoo koulussa, niin kaikilla on tekkiä päällä ja niin kuin tälleen, että nykyään sekin niin kuin toi tyylipuoli, niin nostaa päätään nuoremmissa ja nuoremmissa tyypeissä. Ja mun mielestä lapset saisi olla lapsia vähän pidempään. Niin samaa mieltä. Ja just kattanut omia poikia myös, niin nuorempi on 13 ja äärettömän tarkka, mitä haluaa laittaa päällensä ja mitä pitää olla ja värit ja kaikki. En mä nyt ollut itse 13-vuotiaana lähellekään noin niin kuin ajatellut ja hän on jo oikeastaan 1,5 vuotta miettinyt. Että niin kuin se tulee ehkä vähän liian aikaisin nykypäivänä sit lapsille se ja tosissaan niin kuin sä sanoit, niin pitäisi antaa heidän olla lapsia vähän pidempään tai heidän pitäisi pystyä olemaan lapsia. Niin pitäisi olla ja itsekin toivoo sitä. Meillä on jotenkin kiva nyt, kun on noita niin kuin pienempiä lapsia tuossa sen verran, että on niin 3 tulossa ja nämä niin nuoremmat on 2 ja 4, niin ne pitää, musta tuntuu, että ne vanhemmatkin lapset vielä, tai ne on vetänyt ne takaisin niin lapsen maailmaan ja lapsen leikkeihin, koska sehän on aivan fantastista, että siellä on se niin kuin lapsenmielinen seikkailuhalu, ikuinen oppimisen polku ja semmoinen, että on niin kuin tänne takaisin, kyllä te kerkeätte teinejä ja nuoria aikuisia ole ihan tarpeeksi pitkä. Niin, ja sitten kun se on kuitenkin niin hyvä mielikuvitukselle ja ihan niin kuin kaiken. No sehän se. Niin lapset lapsina. Mutta jotenkin mä olin aika vahvasti sitten kuitenkin niin kuin skedejäbä. Joo. Ja siihen tyyliin, mutta silloin se skeittaaminenkin niin kuin vähän, että silloin se oli osittain myös semmoista niin graffitin maalaamista, psykokaupoita ja näitä tämmöisiä brändejä. Ja sitten varmaan kokeili vähän itse, että välillä oli jotain punamustaa niin kuin ruutuflanellipaitaa ja välillä oli taas jotain niin kuin wife-beateria päällä. Kyllähän silloin pitääkin saada kolistella ja katsoa ja mun mielestä jotenkin nasta katsoa niitä sen aikaisia kuvia, koulukuvia, että kun välillä on niin kuin ottatukka niin kuin kattilalla leikattu ja välillä taas on niin kuin mustaksi värjätty afro ja sitten mulla ja Jarpin mutsi oli siis parturi, niin se aina testaili eri juttuja meille, että mulla oli välillä tosiaan toi niin kuin muualta kaalium, mutta sitten oli tossa vaan semmoinen Leningrad-kaupoista, että Jarpilla oli muualta kaalium, mutta tossa oli semmoisen pirun sarvet. Joku yläasteen luokkakuva on meistä, niin siinä oli Urpo ja Turpa vierekkäin. Mutta sitten vanhemmalla ikää kyllähän se niinku tyyli ja semmoinen niinku puoli nostaa päätään. Ja mä oon ollut aina semmoista, niinku, että mä oon halunnut löytää sen tyylin ja muodin musta itsestä ja mikä just mulle sopii sen sijaan, että kun nykyään sä katot Ruotsin kadulla kaikki näyttää H&M-katalogista tai jostain Peak Performance-jutusta, niin sitä mä niinku, mä en niin tykkää siitä. Ja sitten kun mun nuoruus oli se, että näkyi niinku tämmöisiä vaihtoehtoistyyliä tai niinku alakulttuureja, että meillä oli punkkareita,
meillä oli juppeja, meillä oli niinku skeittareita, rokkareita niinku, ja sitten perusjuntteja. Oli niinku laidasta laitaa ja sitä näkyi kadulla ja katukuvassa. Joo. Musta tuntuu, että nykyään kaikki vaan näyttää niin kuin, näyttää enemmän samalta, että jotenkin nuo tommoset alakulttuurit on vähän tippunut. Tai sitten mä vaan pyörin, ehkä ne ei siellä Espoossa päivät kodin pihalla pyöri. Mutta niin mä jotenkin rakastin sitä. Meillä oli siis hyviä punkkareita meidän koulussa ja vitsi oli makea nähdä, kun ne veti sillä niin kuin kananmunalla ja sokerikuorrutuksella niin kuin pystyyn vedetyllä keesillä. Joo. Mä oon aina miettinyt, miten ne saa pysymään. Tiedätkö, lämmit vettä ja sokeria. Lämmit vettä ja sokeria ja sillä. Sillä, okei. Okay. Ja, mutta se oli kyllä törkeän makeata. Meillä oli aina koulussa, siis meillä oli Ville ja meillä oli siis varmaan sellainen 5 punkkarin jengi siinä. Ja silloin 80-90-luvun taipeesta 90-luvulla, niin se oli niinku, olihan se Etelä-Pohjanmaan kova maailma, että joutui vähän niinku taistelemaan myös sen niinku tyylinsä puolesta tai sen niinku edustamansa tyylilajin puolesta, ettei niitä varmaan helpolla päästetty, mutta on niinku jälkikäteen ajateltuna, että olisi kiva, että vaikka mun sisun koulussa olisi vähän muitakin eri tyylejä kuin vaan tekkinuori. Ja milloin sä lähdit Pohjanmaalta sitten tai tulit isolle kirkolle niin sanotusti? Ei, mä lähdin sitten tuosta lukion jälkeen, että siellä mä kerkesin kuitenkin niin kuin lukiot ja kaikki käymään ja sitten mä olin vaihto-oppilaana Jenkeissä. Mutta se menee aina jotenkin, mulla on ainakin mennyt vähän sen niin kuin harrastamiseen ja sen kautta noi tyylit, että siellä aluksi oli tosiaan toi skeittaus ja nää. Sitten mä rupesin pelaa korista ja se oli just Michael Jordanin sitä niin kuin kulta-aikaa. Mä olin vaihto-oppilaana, niin kyllähän mulla oli sitten niin kuin tällaisia niinku housuja, mikä saat repästyä pois napeilla, kun oli, tai sitten oli niitä niinku koris-jersey ja housut tyyliin. Kyllä siinä niinku, sitähän se on se nuoruus, että hakee itteensä ja niitä juttuja ja pitäisi päästäkin testaamaan. Miten se vaihto-oppilasvuosi, niin oliko se hyvä kasvattava kokemus tai oliko se semmoinen, mikä muutti sua sitten tavallaan? Joo, ja siis mä suosittelen kyllä kaikille, että jos on semmoinen mahdollisuus, että haluaa lähteä nuorena jonnekin vähän kokeen, niin ehdottomasti, että jotenkin mulla se avarsi silmiä. Mä tuun muutenkin niin kuin köyhästä perheestä, että me ei oltu ikinä käyty ulkomailla. Niin sitten mun eka reissu ulkomailla oli suoraan 11 kuukautta Jenkeissä vaihto-oppilaana. Ja sitten mulla oli tosi tiivis kaveriporukka tai Seinäjoella, niin sekin oli semmoinen, että joutui niinku siitä turvallisesta kuplasta tai siitä niinku omasta porukasta lähtee pois. Se on aika isosti. Mennään yksin, tiedätkö, suoraan sinne epämukavuusalueelle ja tiputetaanko amerikkalaiseen koulumaailmaan. Niin teki tosi hyvää ja mä luulen, että osittain niin kun sen takia musta tuli tietenkin tällainen ja tämä uravalinta on ollut tämä, että kun uskalsi ja huomasi, että on hyvä ja sosiaalinen ja uskaltaa sanoa asioita ja siellä oppi myös kielen ja niin kuin kielen silleen, että se on niin kuin natiivi, että pystyy vitsailemaan ja heittää ja ymmärtää niin kuin slangia ja kaikkea, niin oli tosi merkityksellinen vuosi. Joo. Tulitko mielellään kotiin vai olisiko jäänyt vielä pidemmäksi? No kyllä mä sitten 11 kuukauden jälkeen mielellään tulin. Mähän olin siis pienessä Punaniska-kaupungissa, Northern Coast Bay. Kyllä on 50 000 asukasta ollut ja se on siinä rannikolla Oregonissa, eli länsirannikolla ja tosi semmoinen metsäinen, sateinen osavaltio, tosi kaunis. Me oltiin ihan meidän rannassa, oli paljon satamaliikennettä ja muuta ja se oli niinku siistiä, että viikonloput. Sitten mä vannoin itselläni, että mä en halua hengaa muiden vaihtareiden kanssa, vaan mä haluan, että mulla on paikallisia kavereita ja mä pääsen sitä kautta ymmärtämään vähän Amerikan kulttuuria ja miten nämä niinku oikeasti täällä tekee ja miten nämä elää. Ja sitten oli jotenkin siistiä, että vaikka se niinku jenkkifudis ja painijoukko, niin mä lähdin aina niiden kanssa viikonloppuisin, niin Ford Bronco, niin iso auto, niin sinne vaan ja bassot jytisi ja sitä ajettiin vuorille ja kaadettiin puu ja tehtiin isot miestulet ja joskus me ajettiin vahingossa peuran yli, niin se peurakin heitettiin konepellille ja pistettiin lihoiksi ja grillattiin siellä. Sitten niillä oli aina aseita ja tammuskeltiin mettää ja mitä ikinä. Et se oli niinku aika aitoa semmoista ja sitten siinä oli hienoa se, että niinku pääsi tutustumaan niihin paikallisiin ja pääsi siihen high schoolin niinku koulujengiin ja semmoiseen mukaan. Ja sitten jotenkin näin nuorella ikää, että sä pääset
lähtee. Kyllähän sitä kouluja kerkee käymään ja lukion jälkeenkin, kun menee niin kuin jatkokouluttautumaan, niin mun mielestä olisi ihan tervettäkin käydä vähän muualla. Joo. Ja saa vähän perspektiiviä elämään. Kyllä, niin. Jotenkin niin tämä Suomi on sellainen maailman paras maa ja lintukoto monessakin mielessä ja on siis mun mielestä, jos niin verrokkimaihin tai missä itse on elänyt, niin tämä on tosi niin kuin, luotettava, turvallinen, tasa-arvoinen, niin kuin järkevä, lämmin, kaikkea tätä. Ja sitten kun sä oot Jenkeissä, niin siellä on niin kuin oikeata rasismia, joka on systemaattista, tai siellä niin kuin tasa-arvo ei ole lähelläkään sitä, mitä täällä. Joo. Tai muutenkaan mikään työturva, että jos sulle annetaan tänään fudut, niin sä pakkaa kamat siitä ja lähdet mennä ja sun palkanmaksu loppuu tähän. Yes, joo, kyllä. Niin se antaa niinku perspektiiviä siitä, että niin kyllähän me maksetaan aika paljon verojakin, mutta me saadaan ilmainen koulutus, lääkkeelle, niinku terveydenhuolto ja muut. Kyllä, joo. Sen takia kannattaa aina lähteä. Joo, nämä kokemukset on aina hyvästä, vaikka ne välillä voisikin olla raskaita, niin kyllä ne kasvattaa ja kehittää ihmistä. Ja okei, no menee ehkä vähän niin kuin myöhäisempään aikaan, vaikka kyllä niitä itsekin on hittejä ottanut tässä niin kuin joka vuosikymmenellä erinäköistä ja eri kokosta ja erilaista. Hittien määrä on vakio, ihan sama miten sitä yrittää jotenkin niin kuin luovia, niin kyllä sieltä aina tulee niitä sudenkuoppia vastaan käymässä. Sen takia mä oon ainakin yrittänyt asennoitua tähän elämään silleen, että mä otan tämän niin kuin löysin ranteen ja niin kuin en ainakaan itse tee asioista liian vaikeaa, koska kyllä elämä heittää välillä sattumankuoppia eteen. Joo, kyllä. Minä vuonna te hyppäsitte sitten Dudesonetten kanssa siihen niin kuin isoimpaa, tai teistä tuli varsinaisia julkkiksia, tai mitä vuotta? No kyllähän se oli niin 2001 alkoi ohjelma. Mä olin niin kuin lukiosta justiin valmistunut, mä menin laskuvarjääkärikouluun, kun mä halusin niin kuin jotain erikoisjoukkojuttua tehdä. Ja oliko se semmoista, että halusit haastaa itseäsi? Joo, mä halusin haastaa itseäni ja mä olin lukenut Lauri Törnin kirjat ja mä olin niin kuin miettinyt muukalaislegioonaa ja mä ajattelin, että musta tulee aina joku kommando. Ja sitten mä olin laskuvarjääkärikoulussa, me oltiin aina kuvailtu näitä tämmöisiä niin temppuja, jotka ehkä juontaa siihen skeittikulttuuriin juurensa. Ja sitten Jarno, kun oli Muun TV:llä Helsingissä työharjoittelussa, niin sitten se oli saanut idean, että hei, tämä meidän niin härvääminen, niin tehdään tästä ohjelma. Ja se oli myynyt sen. Ja sitten se soitti, kun mä olin Intissä, niin soitti, että hei, että ne osti sen ohjelman, että ruvetaan tekemään oma ohjelma, että vau, todellakin. Sitten 2001 alkoi meidän ohjelma ja sitten tuli heti Muun TV suosituin ohjelma. Muun TV oli siis tämmöinen pieni kaapelikanava siihen aikaan, että se ei näkynyt kuin pääkaupunkiseudulla. Että Seinäjoella mä en edes tiennyt, mikä tämä kanava on, kun siellä olikin Muun TV näkynyt. Ja sitten sit siitä puoli vuotta eteenpäin, niin Nelonen halusi ostaa seuraavan kauden ja me onnistuttiinkin myymään sitten Neloselle ja Muun TV:lle omilla aikaikkunoilla. Niin silloin oikeastaan siellä nousi se niin kuin tunnettuus. Mutta meitä aina media löi kyllä isolla säilällä, että ei meistä ollut ylpeitä ja koko ajan syytettiin, että nuoret matkii ja tätä. Kunnes sitten niin kuin saatiin kansainvälistä tunnettuutta, niin sitten se niin kuin näkökulmakin muuttui, että vau, että Dudesonit. Että ei se niin kuin helppo polku ollut ja aika paljon oli semmoisia soraääniä, että leikkaa tukkaa ja mene omaan oikeisiin töihin tyylistä. Niin kuin, että se ei ollut hirveän rohkaisevaa. Tänä päivänä on mun mielestä hienoa, että nuoria rohkaistaan kuitenkin niin kuin löytää oma juttunsa intohimonsa. Ja sitten on myös mahdollista niin kuin näin eri platformia ja YouTubea ja niin kuin somen kautta päästä myös eteenpäin ja saada kerralla globaali yleisö. Silloinhan me kuvattiin niin kuin mini-DV-nauhalle ja sitten Jarno VHS:llä vähän niin editoi jotain pätkiä, mitä näytettiin kavereille ja sitten siitä tuli ehkä TV-ohjelma-ajatuksia ja muuta. Mutta silloin 2000-luvun alkupuolella silloin meistä tuli sitten oikeastaan niin kuin tunnettu. Joo, mä palaan vielä tuohon, mutta pakko rönsyillä sen verran, mutta täytyy sanoa niin kuin nuoremmasta sukupolvesta, mikä mä oon niin kuin ihaillen katsonut, että he on jotenkin jo niin kuin rohkeampia ja he uskaltaa olla omia itseään. Niin kuin tavallaan just se, että kaikki tämä somepuoli tai YouTube tai muuta, että siellä oikeasti kuvataan ja näytetään sitä, niin kuin, mitä se on. Että ei mietitä ehkä samalla tavalla, mitä itse tietty häpeä kyllä on juuri, ehkä laskenut. Että kyllähän se on niin kuin valitettavan niin kuin vanhan kansan omaista ja missä itsekin on kasvanut, että niin kuin
kuuseen kurkottaa, katajan kapsahtaa ja leukarintaa kohti uusia vastoinkäymisiä. Mä sanoin, että maitojunalla tuu takas, kun mun mielestä nämä nuoret uskaltaa yrittää eikä niin kuin pelkää epäonnistumista. Ja siitähän se kaikki lähtee, että niin Wayne Gretzkykin sanoi, että missä oot kaikki niin kuin vedot, mitä sä et yritä. Niin. Pakkohan meillä on kokeilla ja monesti niissä kohdissa ja hetkissä, kun on itse epäonnistunut, niin on ollut ehkä suurin oppi. On joudut vähän luomaan niin kuin nahkaansa uudelleen ja miettiä, että miksei ja miten ja jatkaa kuitenkin eteenpäin, mutta niiden oppien kerran. Joo, aivan. Niin. Mutta ei olisi Dudsoneitakaan tullut, jos oltaisiin uskottu kaikkia, niin ketkä meille viisasteli, että älkää edes yrittäkää. Että Suomesta on ikinä mitään tehty. Niinpä. Joo. Mites tohon aikaan sitten, kun tuli se julkisuus, muistat sä sun tyyliä tai miten sä pukeuduit silloin? Tai mietit sä sitä? No oli silloin varmaan joku ajatus, mutta mun tyyli on oikeastaan aina ollut niin kuin aika funktionaalista. Et mä oon ollut niin sanotusti niin kuin farkkumies sitten siitä eteenpäin, kun mä yläasteelle pääsin. Et mä oon digannut vetää farkuissa ja nahkarotsissa ja niin kuin. Mutta onhan mä nyt sitten tietenkin pipo päässä kesät, talvet ja niin kuin sitä osasta on ollut. Mutta jotenkin Dudsoneiden alkuvaiheessa, silloin tapahtui elämässä jotenkin niin paljon, että mä olin tullut sieltä tavallaan Intiasta justiin, että musta ei tullutkaan erikoisjoukkosotilas, enkä mä lähtenyt hakemaan sitten kauppakorkeakouluunkaan. Että nämä oli ne niinku mun reitit, kun mä valitsin sen Dudsoniuden sitten sieltä, niin se oli vähän semmoista sekavaa, että kun oli just vetänyt tukavekkaa ja oli kalju ja sitten oli vähän hassuja koruja ja niin kuin mitä ikinä vanhasta kaapista löytyi tai jostain uffilta kävin ostamassa. Mutta oliko semmoinen hetki tavallaan, että sä vähän niin kuin mietit, että kuka mä oon ja mikä musta tulee, niin kuin, tai mikä musta tulee? Niin, no varmasti, mutta mä en niinku oikein aktiivisesti silloin edes, vaan sitten mä päätin vaan, että nyt mä lähden tähän. Ja sitten sitä ruvettiin tekemään. Että mä jotenkin noin nuorena miehenä, niin mun mielestä silloin ei ehkä niin syvällisesti osannut siinä vaiheessa ajatella sitä. Että se nuoruudessa oli se yhteenkuulumisen tunne, sitten oli niinku tällaisia juttuja ja sitten tossa sitä vaan niinku eli, teki ja hengitti. Ja sitten se tyyli ehkä tuli vähän siellä niinku muutaman vuoden jälkeen, kun sitä Dudson juttu oltiin tehty. Meillähän toki oli niin kuin siinä aika vahva se meidän oma niin kuin oheistuotepuoli, että meillä oli Jätkä on elää ja Vitu hullupaitoja. Ja ne lähti myös siitä, että kun ne oli semmoisia sanontoja, mitä me aina sanottiin siellä kuvauksissa, että ennen isoa stuntia, niin saattoi olla, että Jätkä on elää, antaa mennä, ei se satu. Ja sitten se oli niin kuin upea, kun me ruvettiin myymään niitä, niin huomattiin se, että jengi halusi olla osa sitä semmoista kapinaa. Joo, aivan. Ja sitähän se varmaan olikin meillä alkuun, että kapinallisuutta. Sitten siitä tuli varmasti vähän isompi sitä kautta, kun me niin kuin tajuttiin, että tähän voitaisiin myydä niin kuin ihan kivijalkakaupoissa. Ja eka paikka oli Keskisen kyläkauppa. Joo. Ja siihen me niin kuin jo palkattiin graafikoita, että hei, että me haluttaisiin kehittää tämä meidän tämmöinen kapinallinen meininki ja positiivinen anarkia, mutta sitten taas niin kuin tuommoista skeittigrafiikkaa. Koska me silloin toki olihan siellä se, että kyllä mä dikkasin niin Volcomista, Electricista, tämmöisistä niin brändeistä, ja Volcomhan on aina ollut vähän semmoinen punk rock -skeittimerkki. Ja niillä oli, niin kuin, jos niillä tuli vaikka puku, niin se oli niin vähän erilainen leikattu, ja oli jotain makeata, niillä oli koruja, oli vähän Volcom-klubia ja muuta. Niin se oli törkeän makeata, ja sitten me haluttiin, että se niin Dudsonius yhdistää sen niin kuin ton muotimaailman ja sitten sen kapinallisen asenteen, mitä meillä oli niin kuin aika vahvastikin silloin vielä nuorena. On sitä vieläkin. No. Niin sitten me ruvettiin kehittämään niitä, mutta se oli. Ja sitten ja siellä niin kuin jälkivaiheessa sitten siihen tuli myös tämä suomalaisuus ja eteläpohjalaisuus mukaan, että kun mehän niin kuin tuotiin Jussi Kuosi takaisin, niin meillä oli paljon paitoja, pipoja, muita, missä näkyi se Jussi Kuosi ja missä oli sitten vähän myös pohjalaista sanontaa. Että ja se oli musta äärimmäisen siisti juttu. Niin, kaukaa viisas läheltä, helvetin hyvän näköinen ja mitä ikinä. En mäkään ole täydellinen, multa puuttuu heikkoudet, että ei kaikki laidasta laitaa. Mutta se oli niinku makea, että sai pitää yllään sitä edustamaansa asennetta. Eli se oli nimenomaan sen asenteen ympärillä ja semmoisen niinku,
että meille ei vittuilla, mutta pilkäs silmäkulmassa. Sellainen lapsenmielisyys ja kaikki. Ja meidän yksi ensimmäisiä paitoja, mikä oli mun mielestä makea, oli se niin kuin, kun Dudsonin ekat kaudet oli maailmankiertueita, missä me mukaan reissattiin maailmalle, että nyt ollaan niin kuin Mount Everestillä, me oltiin Seinäjoen Jouppilanvuorella ja nyt ollaan Las Vegasissa ja me oltiinkin niin kuin Seinäjoen keskustan sivukaduilla. Niin sitten meille tuli semmoinen Miami Beach ja Seinäjoki-paita, missä oli niin kuin auringon lasku silleen graafisesti ja sitten siinä oli niin kuin palmu ja pari kuusta. Joo. Ja sieltä niin kuin ruvettiin, että siinä oli aina jotain iloa mukana, joku asenne ja sanoma. Joo. Ja se oli niin kuin äärimmäisen, niin kuin, tietenkin oltiin äärimmäisen ylpeitä siitä. Sittenhän siinä niin kuin käy se helposti, että eihän me muuta pidettykään. Niin, se oli se meidän juttu ja se oli niin kuin vuosia meidän tyyli, että se on se oma kama ja oma luukki, millä me vedetään. Mutta aina farkut jalassa ja välillä bootsit tai mikä ikinä tennarit jalassa ja nahkarotse päällä. Joo. Missä vaiheessa sulle tuli hattu? Se lähti ihan vitsistä. Ai jaa, okei. Tai mä oon aina ollut hattumies silleen, että muistan joskus ennen näitä niin kuin Vivienne Westwoodin hattuja ja länkkärihattuja, niin mä en ole ikinä ollut siis lippismies, vaan mulla oli joko pipo tai sitten pitkä fleda. Mutta sitten Kostolta tuli niitä semmosia niin kuin tupsuhattuja ja niitä. Ja jotenkin mä ihastuin niihin, että siinä oli jotain spesiaalia. Ja sitten se oli tietenkin vielä niin kuin suskispuolta ja sitä, kyllä, että se on hyvä sanoma. Voisin pitää niitä. Ja en mä tiedä, onko siinä joku semmoinen, varmaan joku nyt on halunnut erottua, koska sittenhän mulla tuli, niin kuin mä pidin knalleja pitkään, sitten mä rupesin pitää niin kuin top hattia eli silinteriä, kunnes joskus niin kuin ex-vaimo sanoi, että ootko sä nähnyt noin Vivienne Westwoodin, että mä oon tykännyt aina Vivienne Westwoodista brändinä. Ja joku toi mulle, niin kuin, osti mulle semmoisen hatun. Mä pistin sen päähän ja sehän on niin kuin 7 kertaa liian iso mun päähän. Ja mä katsoin, että mä näytän ihan niin kuin joltain sketsihahmolta. Sitten mä otin sen pois, pistin jonkun silinterin tai knallin takas päähän. Niin mä ajattelin, että tämähän näyttää ihan liian pieneltä. Sitten siitä tuli vähän niin kuin juttu vitsin kautta, että mä vedän tämän päähän, että tää on vähän hassu, vähän vinossa ja tämmöinen kuhmunen. Ja sitten se oli niin kuin yhtäkkiä vuosiksi oli mun juttu. Ja sitten mä tein niin kuin Vivienne Westwoodin kanssa yhteistyötä, että mulla on varmaan 20 eri värissä niitä hattuja ja sitten ne oli niin kuin joka paikassa. Sitten tietenkin Pharrell Williams piti kanssa sitä hattua ja sitten mä yritin sanoa, että sulla on Pharrell-hattu. Mä sanoin, että tämä on Jukka. Oikea asenne. Ja se on ollut niin kuin oikeastaan, mä oon tykännyt, että mun tyyli on ollut ja miksi se on ehkä tullut, niin on ollut semmoinen yhdistelmä. Semmoista, missä mä pystyn toimimaan ja tekemään. Että pitää aina pystyä heittämään voltti tai niin kuin juoksee härkää pakoon. Mutta sitten siellä on niinku yhdistelmä jotain tyylikästä. Että on se sit, niinku mä tykkäsin Alexander McQueenista ja niistä pääkallohuiveista. Mulla oli niitä vaikka kuinka paljon. Että oli aina niinku yhdistelmä, että saattaa olla ihan mitä vaan niinku kirpparikamaa tai sitten edukkaat farkut tai muuta. Mutta sitten se oli yhdistetty johonkin niinku mun mielestä tyylikkääseen, että on niinku korua, hattua tai huivia. Mutta kyllä siinäkin on huomannut, että Morris Les, että joskus kun mä oon katsonut omia kuvia nuoruudesta, niin tuossa on vähän karsi, että mä näytän ihan joulukuussa tuossa, että nyt killuu kaiken näköistä pääkalloa ja diskopalloa ja hattua ja huivia ja rannekorua ja kelloa ja kengistäkin roikkuvia jotain helyjä, niin joku roti tuohon noin, että keep it simple. Mutta sä oot kokenut. Mutta se on niin kuin pitäähän se elää, kasvaa ja tälleen ottaa opiksi, että sitä se on. Mutta ne hatut tuli kyllä silloin ja nyt sitten se oli niinku se 30-35 V Jukkaa, niin peti oikeastaan sellainen Vivienne Westwoodin hattu päässä. Ja sitten oikeastaan niinku sit nykyään se on ehkä enemmän toi länkkärihattu. Niin. Että on niinku Stetsoni tai joku, jos on joku hattu, niin näin se menee. Mulla on ollut niinku se kosto niinku tupsuhattua aika, sitten on ollut knallia aika, sitten on ollut silinteriä aika, sitten on ollut Vivienne Westwoodin Mountain Hat aika ja nyt on se Stetsonin aika. En tiedä mikä on seuraavaksi, varmaan joku joulupuki. Tonttulakki. Sitten joku lehmänkello sinne, joka kilisee aina, kun mä jonnekin hattupää heilu. Toinen niin tyyli on mun mielestä helvetin makea juttu ja varmaan niin parhaimmillaan mä koen omalla kohdalla, missä tyyli on niin kuin yhdistänyt jotain
niin kuin vanhaa ja uutta, niin meillä oli siis, me teetettiin linnanjuhliin Joo, mä muistan. Siitä kansallispuvusta semmoinen moderni versio. Joo. Kunnioitettiin vanhaa tyyliä ja sitä, mutta sitten mulla oli, niinku, se oli mustaa sarkaa ja sitten oli niinku nahkaa. Joo. Ja äärettömän tyylikästä. Kaikki napit oli Kalevalan nappeja. Että oli niinku sille, se oli mietitty ihan niin kuin... Se oli mietitty, joo. Ja sitten meillä oli se niinku helavyö, mutta se pronssinen niinku juhlamalli siitä, eli missä on semmoiset tähdet. Että nämä kaikki, niin se oli jotenkin semmoinen, että siinä varmaan yhdistyi semmoinen niin kuin mun tyylin timantti, että siinä on se niin kuin historia ja ne juuret sinne Pohjanmaalle, mutta siinä on se moderni uusi fiilis ja luukki siihen, että miltä tänä päivänä voi näyttää ja sitten kannan sitä tänä päivänäkin tosi ylpeydellä. Joo. Miten media suhtautui siihen silloin? Muistatko? Tai tuliko siitä niinku positiivinen vai oliko se ihmettely vai tuliko sitä negatiivista? Silloinhan ensin, kun me kutsuttiin linnanjuhliin, niin oli hirveä haloo siitä, että miten nämä Dudesonit osaa käyttäytyä ja kuka siellä pistää nyt niinku ripulilääkettä booliin ja tällä niinku tää läppä. Sitten kun me mentiin sinne tyylikkäästi, ei tehty mitään, niinku, oltiin niinku, mehän ollaan kuitenkin ihan fiksuja ihmisiä, niin mentiin sinne ihan fiksusti. Niin oliko se niin, että 95% iltapäivälehtien lukijoista äänesti mut tyylikkäämmäksi, niin se oli äärettömän hieno kunnia-asia, että tavallaan niinku, että se niinku juuret ja tämä moderni ja mitä me kapinaa me edustettiin, niin jotenkin kulminoitu siinä ja vielä semmoinen niinku moderni häjy. Ja sitten, että ihmiset näki myös sen, että vau, tämä oli tyylikäs kokonaisuus. Eihän sitä sen takia tehty, mutta se oli joku tosi kiva lisä ja se huomattiin. Joo. Ja kun Suomessa nyt on niin kuitenkin mielenkiintoinen tämä TV-maailma, että 2 miljoonaa ihmistä tuijottaa kättelyjonoa niin joka vuosi, niin siellähän niitä analysoidaan ja puretaan moneenkin palaan. On. Sitten sehän johti siihen, että me tehtiin itse asiassa, kun siinä oli ne Kalevalan napit ja nämä, ja sitten siinä oli itse asiassa tämä Jenni Ahtiainen G-tai oli silloin, että silloin oli semmoinen niin kuin kaulalaite siinä ja niin kuin sitä puolta, että se oli kyllä viimeiseen asti mietitty kokonaisuus, mutta sitten me suunniteltiin Kalevala-korulle tämä Elämänroihu. Mähän olin siinä niin kuin pääsuunnittelijana sitten Dudesoneiden puolelta tämän Kalevalan suunnittelijan kanssa ja sitten tulikin toi Live Hard, Live Your Dream, elä elämäänsä, että tuli niin kuin semmoinen nuolen kärki kautta rosonen sydän, mikä tarkoittaa sitä, että kaikki meistä elää elämää ja välillä tulee kolhuja, niin ei pidä jäädä tulee makaa, vaan ottaa niitä opiksi ja mennä eteenpäin. Ja nimenomaan se sydän siinä, että mitä sä haluat tehdä, mikä sun intohimo on, niin toteuta ittees. Äläkä niitä ulkopuolisia paineita tai vanhemmat sanoo, että susta tulee lääkäri, mutta sua ei kiinnosta olla lääkäri, niin älä silloin ole, koska sä elät tätä elämää vaan ja ainoastaan itsellesi. Ja sieltä se onni tulee, niin sitten oli jotenkin hienoa, että tänä vuonna, kun se on pian 10 vuotta vanha se korusarja, ja se on edelleen siellä niin kuin parhaiden myyvissä. Ja mikä siinä on hienoa, että kun sä ostat sen lahjaksi jollekin, niin sä niin ostat sen ja annat vähän niin kuin sen tarinan, että tee sitä, mitä sä haluat. Kyllä. Sitä, mitä sä haluat, niin ole sitä elämässä. Ja tää on niin kuin, melkein tässä herkistyy ja kuuntelee näitä, mutta siis just niin kuin, ei voi muuta sanoa, kun taas kädet pystyy niin kuin kunnioituksen merkiksi. Toi palo ja oikeasti niin kuin se, että sä teet kaiken täydestä sydämestä ja siellä on oikeasti niin kuin tämä aika iso ajatus taustalla plus se, että mitä ne merkitsee sulle. Ja niin kuin sä sanoit, että noilla on kaikilla tietty merkitys. Ja just toi, että elä omaa elämääsi ja uskalla olla onnellinen ja ota opiksi näistä kolhuista ja vaikeuksista, koska sitten ne kasvattaa. Ja kaikille niitä kolhuja tulee. Kaikki meistä joskus mokaa. Että jotain semmoista armollisuutta siihen, että tämä on tämmöistä polkua, mitä me käydään ja kaikilla. No onko joku semmoinen? Välillä vähän kompuroidaankin. Mutta on se itsellä on niinku tosi vaikea tehdä mitään, mihin ei uskoisi. Et kun haluaa löytää nimenomaan ne jutut, missä voi täydellä sydämellä olla mukana ja seisoo suoraan selkäisenä niinku taustalla. Että tähän mä uskon tämän takia. Koska silloin, kun sä niinku teet sillä palolla niitä asioita, niin silloin ihmisetkin uskoo sinua, kun ne näkee, että sä oot rehellinen, sä oot niinku aidosti tässä mukana ja se jotenkin sitä antaa vielä vähän enemmän. Et jos joskus on yrittänyt tehdä silleen puolivillaisesti jotain, mihin ei oikeasti uskokaan, niin aika nopeasti on huomannut, että ei se on mitään järkeä. Joo, kyllä. No tuleeko mieleen, onko joku semmoinen
moka tai virhe, mikä on ollut semmoinen isoin oppi tai mitä sä kadut. Joo, ei välttämättä kadu mitään, jos ajattelee sen sillä tavalla, mutta yksi semmoinen, mikä tulee ekana mieleen, että tämä oli niin kuin paha tai iso juttu tai vitsi. Miten tästä eteenpäin? Mä oon paljon mokaillut tuossa matkan varrella, mutta mä oon ehkä oppinut sitä armollisuutta siinä itselleni, että kaikki meistä mokaa ja ei sitä voi niin kuin loputtomiin itseänsä ruoskiin. No paljonhan niitä mokia. Mä oon 43-vuotias, on avioero taustalla ja niin on kaikennäköistä kolhua ja kohua tullut, mutta en mä niin kuin päivääkään vaihtaisi pois. Joo. Ehkä se on tärkeintä, että niin kuin kantaa seuraamukset ja osaa olla myös armollinen. Toi on hyvä. Kuitenkin itse on silleen niin kuin empaattinen ja sydämellinen ihminen, että haluaa kaikille hyvää, että ei ole niin pahaa pahuuttaan ketään satuttanut, mutta kyllä niin kuin tärkeää olla vaan rehellinen itselleen ja katsoa välillä itseänsä peilistä ja miettiä, että kuka on ja kuka haluaisi olla. Kyllä. Ja sitten niin raivon rehellisesti tunnustaa ne asiat. Ja sittenhän se mun mielestä niin kuin todellinen rohkeus on, että katsoo itseensä ja niin kuin uskaltaa tunnustaa virheet ja heikkoudet ja sieltä lähteä sitten rakentamaan. Niin. Kun itsekin on kaikennäköisiä burnoutteja ja muita ollut tuossa taustalla, niin ne on niin kuin oikeastaan eniten aina kasvattanut. Niin sitten loppujen lopuksi, kun siitä on päässyt. Sitten kun on uskaltanut myöntää itselleen ja on niin kuin uskaltanut kasvaa sitä eteenpäin. Mutta se on tärkeää, että jotenkin niitäkin hetkiä on, että pystyy sitten pysähtyä ja katsoa, että mä en halua olla tätä, mutta mä haluan olla tällainen ja mä haluan nyt keskittyä tähän, oppii vetää tiettyjä rajoja. Plus, ja pitää niistä rajoista kiinni. Plus mulla ainakin ne antaa myös sen, että kun asiat on, vaikka nykyisyydellä on hyvin, niin kyllä sitä osaa niin kuin arvostaa myös niitä, koska on elänyt hetkiä, milloin elämä ei ole ollut niin helppoa. Mä ehkä näen sen niin kuin semmosena matkana, että on se parisuhde, ystävyys, työsuhteet tai mikä ikinä, niin se vaatii niin kuin paljon työtä. Ei rakkaus ole niin kuin sille annettu, että se on tuossa noin ja se on aina tuossa, vaan se vaatii äärettömän paljon mun mielestä työtä ja ymmärrystä ja yhdessä kasvamista ja rehellistä puhetta ja ei voi, jos on liian samanlaisia tai liian semmoisia, niin sitkään ei välttämättä ole hyvästä, että sitten kuitenkin sitä se rakkaus vaatii ja on ollut itse ihana löytää semmoinen ihminen rinnalle, että on niin kuin kaikesta pystytty avoimesti puhumaan ja niin kuin on elämään päästy myös elää niin, että tästä edespäin niin kuin, tämä on niin kuin tässä. Ja mä teen kaikkeni siihen, että tämä pysyy niin kuin näin. Ja mä ymmärretään se, että se myös tulee vaatia. Tulee olemaan vaikeita hetkiä ja paikkoja, missä pitää yhdessä miettiä, miten niin kuin päästään niiden asioiden yli ja yhdessä rakentaa tämä elämä. Ja siinä on kaunista se, että ei tarvitse olla yksin. Se on tässä elämässä ne arjen hetket ja se, mitä täällä eniten eletään. Että siitä saa semmoista nautinnollista ja kivaa, eikä vaan niitä niinku lomaa tai high pointteja tai juttuja ja juhlallisia tilanteita. Ne on niinku hyvin pieni osa sitä elämää. Tämä on se, missä se elämä eletään. Ja siinä pitää nauttia, kyllä. Just niin. Pitäisikö meidän mennä Jenkkeihin sitten, kun sä lähdit sinne? Joo. Minkälainen se oli sulle? Tai no se oli varmasti myös niinku paljon töitä ja raskas kokemus, hyvä kokemus, mutta miten Jukka Jenkeissä ja minkälainen sä olit silloin? Tuliko siinä tämmöinen julkispukeutuminen, huomion haku tai minkälainen sun tyyli oli silloin ja miten se jenkkivuodet vaikutti suhun? No varmaan sitten siellä niinku 2-30-vuotiaana mä pääsin sinne Jenkkeihin, siis mä oon asunut siellä useampia kertoja, välillä vuotta tai välillä 3 kuukautta ja välillä vuosia, niin siellä Jenkeissä ehkä ja sitten nämä niinku meidän Spike TV tämmöiset rupesi käymään jossain MTV Awards-tapahtumissa ja näkee punaista mattoa ja niinku pressitilaisuuksia ja sellaista, niin siellä niinku rupesi näkemään ympärillään semmoista niin kuin supermuotia tai niitä superbrändejä.
niin sitten siellä ehkä löysi itselleen, että hetkonen niin, että niin kuin tällaistakin voi yhdistää. Ja mä tutustuin itse asiassa semmoiseen ranskalaiseen kaveriin, joka oli niin kuin hänen frendinsä Christian Origier kehitti Ed Hardin ja siitä tyylistä mä en ikinä tykännyt, kun se oli niin kuin too much on top of too much, että siellä oli vaan sitä räiskettä ja paljettia ja kristallia ja mitä ikinä, mutta tämä niin kuin kaveri Julien Jambon, niin sillä oli semmoinen brändi kuin Rock and Fuck, niin se oli mun mielestä makea, kun se oli semmoinen anteeksi pyytelemätön, krominen, live now, pay later tyylinen niin kuin asennevaate. Niin sitä kautta niin kuin, mä varmaan astuin tommosen brändien maailmaan, että yhtäkkiä se saattoikin joku maksaa vähän enemmän ja yhdistisit sitä siihen niin pohjalaiseen pieruverkkariin, niin kuin astui sille alueelle, mikä varmaan johti sit siihen, että niin tykkäs se 230, niin siellä löytyi niin tämmöisiä niin makeita brändejä, että oli niin kuin justiin nämä Alexander McQueenin huipit ja tällaista osastoa, ja sitten saattoi olla jotain ihan makeita koruja ja siellä oli niin kuin ehkä se 20-30 ikä, varsinkin lähempänä siellä 30, niin siellä rupesi tulemaan se niin kuin designer-puoli. Että tykkäsi. Losissa on semmoinen makea kauppa kuin H. Lorenzo, josta mä astin semmoisen rotsi, mikä oli vähän nyt perjantai-pusakka, että oli niin kuin makeat napit ja semmoinen pikkutakki, mutta selässä oli hapsut, niin kuin kultaiset hapsut. Ja että vau, että tämä on tämä mun perjantai-pusakka, jonka mä pistän näin tapahtumiin. Ja tuli semmoisia niin kuin tietyt bootsit, missä oli vähän tiettyä niittiä ja muuta. Ja ne oli vähän kalliimmat ja sitten niitä piti ehkä alun perin piti silloin vielä ehkä enemmän jossain tapahtumissa, mutta hyvin nopeasti mä vedin kaikki ne niin makeakamat niskaan ja lähdin tuonne lantapellolle, crossipyörällä keuliin, niin siinä tulee just se, että aina on täytynyt olla aika funktionaalista se muoti, että pystyy myös tekemään kuvan niitä stuntteja tai mitä ikinä tehtiinkään. Mutta kyllä se 230, niin se oli sitä, että rupesi tutustumaan niihin designer-juttuihin ja se tuli vaan sitä kautta, että kun Jenkeissä eli ja hengitti ja niin kuin oli promotapahtuma ja muuta, niin varmaan se on aina se ympäristö, missä sä oot, niin se vie niin kuin muuttaa sua sen verran vähän. Mutta se niin kuin tietty aitous ja rehellisyys pysyy siellä, mutta siihen tulee jotain leijereitä päälle. Ja siellä löytyi niin kuin tietyt just designer ja uniikki niin kamet. Oliko se siellä sitten sun hattu niin semmoinen, että muistettiin siitä hatusta? Joo, siellä alkuun se oli niitä niin kuin silintereitä ja sitä hattua ja sitten loppupuolella sieltä rupesi tulemaan sitä mountain hattia. Kyllähän mut siitä tunnettiin ja tunnetaan vieläkin. Ja justiin mä oon lähdössä 10 päiväksi nyt Losiin palavereihin, niin kun puukkaa palaveria, niin agentilta tuli viesti, että otetaanko aikaisempi palaveri, että mennään dinnerille 7-8 sijaan vai kerkeet sä siihen, että pitääkö sun valita taas joku uusi hattu. Niin siellä on niin, kyllä se oli ihan työssä, että mulla on niitä hattuja aivan vitsiksi asti. Joskus on ollut niitä kuvia, että mulla on 7 erilaista hattua päässä päällekkäin. Ja sitten jotenkin se, niinku, kyllä se on aina se niinku käsi kädessä sen skeittikulttuurin kanssa kulkenut, että meillä on ollut sitä omaa asennevaatetta, niinku asenne Dudesonit mertsiä ja sitten sopivasti skeittikamaa ja sitten niinku joku designer-juttu siinä päällä, että se ehkä se oli se mun oma tyyli. Ja kyllä jos miettii Dudesoneitakin, niin just jotain HP:tä ja Jarpiikin, niin kyllä niin kuin rockityyli on se, joka se niin kuin kannattelee. Ja sitten kun sielläkin löytyi joku All Saintsin kauppa, missä oli ihan makeita nahkarotseja, ja sitten niitä ostettiin niin kuin sille Ramones-tyyliin. Sitten varmaan niin kuin tuona aikana niin löytyi loppupeleissä se niin kuin lähempän 30 tällainen tyyli se nyt on, joka kannattelee mua siihen asti sitten kuitenkin. Pitkä aika elämässä sitten mennyt kuitenkin, että saattanut vähän muuttua. Aivan. Miten, oliko teillä koskaan, että kilpailitteko te kundien kanssa tai Dudesonien kanssa siitä, että kuka on coolen tai kuka näyttää? Oliko siellä semmoista vai jokainen veti vaan sen, niin kuin mikä itsestä Ei, me ollaan jotenkin kuitenkin sitten semmoisia perusjätkiä, että nyt kaivataan napana yhtään. Ja että ei me niinku... Mun mielestä me ei yritetty oikeastaan ikinä olla liian kuuleja tai yritettykään, vaan se nyt oli vaan sitä, mitä me oltiin. Näin mä ainakin haluaisin uskoa.
sitten kun se niin kuin kuulius tulee kuitenkin niin kuin kokonaisuudesta ja siitä, kuka sä oot. Mielestäni meidän Jarpissa on aivan mahtavaa se, että kun itsevarmuus ja se niin kuin itsetunto, miten korkea se on sillä, niin Jarppi on kuitenkin vetänyt punaisella matolla Mekossa ja niin Meksikon tapahtumissa niin pikku ankkastringit jalassa ja niin se on ollut semmoista kuulee jätkä, on se ollut joku hassu balleriina mekko päällä. Että se tulee nimenomaan sit kokonaisuudesta, että kuinka sä kannat, mitä sä ikinä kannat. Niin, aivan. Näin se on. Se on just. Joo. Ja sitten mä vähän kartan, että kun nykyään on näitä tämmöisiä Kanye Westia ja Biancaa, että kun välillä ne yrittää vähän liikaa. Joo. Ja se kyllä paistaa aina läpi ja siinä ei ole niinku mitään coolia. Ei. Ja se ei kerro siitä kantajastaan yhtään mitään. Ei niin. Mutta kertoo ehkä sen, niin, nyt vähän yrittää. Niin aivan sen, mutta ei sitä, että se näkyy. Mitä se yrittää. Niin se on yleensä päinvastainen juttu. Joo, näin on. Mites sitten, kun sä punaisilla matoilla oot joutunut kanssa viettää aikaa, niin mites ihan miesten perinteinen puku? Onko puku semmoinen, että viihdyt sä siinä tai laitat sen niinku mielelläsi päälle vai onko se liian... Viihdy, joo. Mun mielestä puku on makea. Toki se on kiva, että jos on puvu aikoinaan, vaikka Tiger Swedenilla oli vähän erikoisempi, mitä sai Suomesta, niin niitä oli niin kuin hemmetin makea. Munkin oli Posse-ohjelmaa tehtiin, niin kuin Tigerin kautta jotain yhteistyötä, niin oli niin kuin makea, että sieltä tuli niin kuin semmoista vähän erikoisemmin leikattua. Joo. Ja puvussa mä oon muutenkin sitä mieltä, että mieluummin vähän enemmän ylipukeutuu kuin alipukeutuu, koska se on niinku tylsää, että Suomessa on hirveän vähän semmoisia tilaisuuksia tai tapahtumia, mihin voisi pistää kunnolla päälle, tai mihin naiset pistää niinku kunnon iltapukua ja muuta. Niin sen takia just jos me oltiin vaikka iskelmäkaalassa, niin me lyötiin viimeisen päälle, tiedätkö, niin kuin puvut ja iltapuvut päälle ja mentiin sinne mieluummin vähän paremmin kuin vähän silleen siinä rajoilla, että onko toi nyt vähän niin kuin omissa kollareissa. Niin, kyllä. Että tavallaan sen tilaisuuden arvokkuutta myös on. Ajatellen. Mä tykkään kyllä mun mielestä niin kuin ihan laidasta laitaa puku tai nahkarotsi tai kansallispuku. Niin kaikille on oma tilansa. On. Ja toi oli hyvin sanottu toi, että niinku oikeastaan voisi niinku neuvona tai nyrkkisääntönä antaa ihmisille sen, että jos ei ole ihan varma pukukoodista, jonkun tilaisuuden pukukoodista, mieluummin pukeutuu yli kuin alle. Eli sitten, niinku, että sitäkään ei pidä pelkää. Niin, ja ei siinä ole mitään häpeämistä tavallaan, että jos sitä miettii, että mitä nuo muut nyt ajattelee, että mä oon vähän ylipukeutunut. Mun mielestä se on enemmän laiskaa, jos sä meet jonnekin tilaisuuteen, eikä oikein jaksa panostaa siihen. Myöskään se pukeutumisen on se, että Niin mieluummin niin kuin vähän enemmän ja kanna se ylpeydellä, äläkä välitä mitä muuta ajattelee, vaan oot oma itsesi ja on ylpeä siitä, että panostit. Kyllä. Näitä vaivaa. On. Ja niin. Sitten toinen, mitä mä oon tykännyt täällä punaisilla matoilla, on tietenkin välillä vähän. Me ollaan oltu vaikka silleen niin kuin haettu niin kuin viikinkiasut tai semmoista niin kuin shamaani, viikinki, biisoni, niin kuin luukaulakoru ja muuta. Että joskus me ollaan haluttu sitten taas vähän sekoittaa sitä puolta, että mennäänkin tonne. Joskus me ollaan oltu vaikka Gamboilla 3000 ralli, missä on kuitenkin niin kuin on sheikkejä ja kaikkea niin kuin mahdollista Bunbeata ja Eeveeä ja Hasselhoffia mukana, niin me oltiin siis tästä, mutta varmaan ristiinnaulittain. Me oltiin siis Lapin kansallispuvun päällä siellä 4 tulen hattuja kaikkea. Silloin mä en vielä ihan ymmärtänyt, että se on niin pahaa kulttuurillista omimista, mutta ylpeydellä kannettiin ja se nähtiin hienona juttuna ja päästiin kertoa, että tämä on niin kuin lappilainen juttu. Te veitte taas Suomea siellä. Niin, ja sen takia toi niin kulttuurillinen omiminen on mulle niin kuin vähän, mä en ihan ymmärrä, kun kaikki kulttuuri ja taide elää siitä, että yhdistellään juttuja ja se ei ole niin kuin, se ei se ole kieltää pois, jos mulla on niin kuin letitetty tukka. Ei. Niin mun mielestä tyylikkäästi ja sitten tietenkin niin kuin arvostaen niitä kulttuureita, että sä et mitään varasta niiltä, vaan tuot sitä puolta myös esiin. Joo, kyllä. Mitäs sitten värit? No, musta. Musta on hyvä. No, mun lempiväri on siis musta, joo. Mutta mä oon vaan jotenkin aina
ollut niin tummanpuhuva, että mä tykkään kyllä niin kuin musta on se mun go-to-väri ja tyylikäs ja sillä mennään, mutta ehkä nykyään sitä on ruvennut vähän yhdistelemään, että esimerkiksi tässäkin kuten kaikki värit mun lapset on tehnyt tämän mulle. Se on tosi niin, tavallaan ehkä toivoisi, että vähän enemmän olisi pitänyt väriä, koska kyllähän se väri ja värien näkeminen, niin se niin kuin antaa kivan fiiliksen ja semmoisen niin kuin virkeän hyvän energian siihen, että kiva, että on värikästä. Se ei välttämättä ole se mun eniten oma juttu, mutta kyllä mä tykkään nähdä väriä. Ja nykyään on tosi paljon semmoista niin kuin matchäävää ylä-alaosaa, jos niissä on niin kuin paljon jotain makeat väriä. Niin mulla itselläkin on joku douche, mä siinä on semmoinen parikin semmoista niin kuin sortsipaitapukua. Ne on niin kuin tosi makeat, tosi räikeät sortsit ja paita, joka matchaa siihen, niin se niin kuin pistät sen päälle, niin on semmoinen, että hyvä kesäfiilis, nyt lähdetään ja tehdään. Joo, mä huomaan itsestäni sen, että kesä on semmoinen aika, että silloin, kyllä mä tykkään pukeutua mustaan silloinkin, mutta kesällä mun on helpompi laittaa niitä värejä, että nyt kun on talviaika tai muuta, että jos mä yritän jonkun vähän edes värikkäämmän, vaikka tumman vihreä laittaa päälle, niin välttämättä se ei niin kuin mene päälle joka aamu. Että siihenkin on niin kuin se oma hetkensä, että mä tunnen sen, että nyt mä voin olla näin kevyen värikäs tai muuta. Muistan silloin, ehkä se yksi tyylipätkä jäi tuosta. Se oli sitä niin 2010-luvun ennen sitä ja sitä, niin se oli niin kuin se, että en mulla ollut juuri yhtään vaatetta päällä ja mulla oli niin housut roikku silleen, että melkein munat näkyi ja ilman paitaa aina joka paikkaan bootsit jalassa. Sitten se niin kuin oli, että siellä oli varmaan semmoista itsetuntojuttua, semmoista fiilistä, että oli hyvässä kondiksessa ja dikkasi aurinkopaisto ja niin kaikkea tätä. Sitten mentiin sillä. Ja miksei? Joo. No tuohon kysymys, nousiko sinulla ikinä kusipäähän niin kuin noissa voiko se olla, tuli vaan mieleen niin kuin toi, niin olisiko se voinut olla jotain semmoista, että nyt on niin kuin ei missään nimessä. Mun mielestä niin kuin kuumat kesät ja nauttia sen kanssa tekemistä ja siitä niin kuin kusen pään nousemisesta, niin mä en ainakaan koe, pitää varmaan jotain muuta kysyä, mutta meillä oli kuitenkin niin kuin Dudesoneiden kanssa 2000 vuodesta tehty. Ja mikään ei ollut niin kuin välitön hitti tai että olisi taloudellisesti palkattu tai yhtäkkiä niin kaikki rakastaa ja palvoo. Vaan että aina on ollut vähän niin kuin vastakkainasettelua ja aina on ollut se alta vastaan. Ja sitten kun on 3 muuta jätkää tuossa, niin on pystytty pitämään jalat maassa. Ja se on varmaan yksittäisiä hetkiä ollut, missä joku voi sanoa, että nyt on noin, mutta ei me olla niin kuin sitä, tiedätkö, kuka mä oon jengiä oltu koskaan. Aika niin kuin hyvä ohjassa, että nöyrä pitää olla, mutta ei vaatimaton. Kyllä, joo. Toi on erittäin hyvin sanottu ja hyvä elämänohje myös. Sitä vielä, että tavallaan se on ehkä semmoista vähän suomalaista asennetta, että jos nyt vedät ilman paitaa ja muuta, niin why not? Noin muukin menee. Niin on. Että se on niin kuin, voin vaan kuvitella, että miten niin kuin jengillä pysyy homma hanskassa, jos niin kuin joku juttu tulee ja sitten niin kuin ampasee tunnettuus ja niin kuin, kuinka niistä pidetään, miten halutaan joka paikkaan niin kerralla 0–100. Kun meillä se on ollut semmoinen kivinen polku, että on välillä menty näin ja välillä on epäonnistuttu ja panostettu siihen ja sitten taas saatu ylös ja sitten taas on ollut niin kuin semmoista eestaas-veivaamista ja se on hyvä niin. Ja tänä päivänä on jotenkin hullu, että me on 25 vuotta nyt tehty. Me ollaan niin kuin tehty hulluja stuntteja, katuuskottavia juttuja ja sitten ollaan tehty niin kuin sydämellä ohjelmia perheisiin, missä ollaan haluttu muuttaa Dudson Tuntalon ohjelmasta, tuoda jotain hyvää niille perheille ja muuttaa sitä niin kuin dynamiikkaa tai auttaa heitä. Sitten on ollut tämmöistä possemaasta niin kuin tavallaan koko illan niin kuin primetime-viihdettä ja on päässyt tekemään semmoisia niin kuin seikkailujuttuja, missä on päässyt testaamaan itseänsä. On niin paljon kerännyt tekemään tuossa. Ja on ollut hieno nähdä, että kun siellä on ne ihmiset, jotka on nuorena katsonut Dudesoneita, on kasvanut, niillä on ehkä perheitä omia lapsia nykyään. Niin, ja sitten taas niiden lapset tietää meitä ehkä niin kuin Dudson Parkkia ja tämmöistä TikTokia ja somen kautta. Ja vähän eri, että on niin kuin aika laaja se yleisö, joka tuntee meidät. Me ollaan oltu niin pitkään olemassa. Niin on. Ja aika moni bändi ja aika moni muu ilmiö on hajonnut tuossa, on sitten riitoihin tai sisäisiin riitoihin tai minkä ikinä. Niin me ollaan niin pystytty myös uudistautumaan ja uudistumaan jollain tavalla. Todella. Nykyään mä oon tämmöinen
nykyään mä oon tämmönen seikkailullinen faija Niin. ja 5 lapsen isä. Kyllä, mutta tuo itse asiassa tulee perheeltä tai lapsilta tai chatsilta, niin onko he huolissaan noista, just että jos sä oot jossain näissä seikkailuohjelma tai te teette jotain stuntteja, niin miten tämä tavallaan perhe siihen sopii tai onko he susta huolissaan, että sulle sattuu jotain? Ei, kyllähän ne tietää, mutta on nähnyt niin kuin silleen. Ja ehkä silloin nuorempana, niin kyllähän äiti ja sitten niin ex-vaimo oli varmaan huolissaan, kun silloin tehtiin vielä hulluja stuntteja. Ei me niitkään silleen, että tässä nyt henki lähtee. Että siinä oli aina joku maalaisjärki mukana. Ehkä sitä itsekin olisi ollut vähän huolissa. Kyllähän silloin sattui ja tapahtui, mutta ei ne ollut semmoisia siinä mielessä niin kuin tyhmän rohkeita juttuja, että ei me niin kuin tarkoituksella menty onnettomuuksia kohden. Joo. Vaan sitten siinä tekijässä sattui ja tapahtui. Joo. Mutta niinhän sitten sattuu huippu-urheilijoillekin. Sitten toi niin kuin se Ultimate Escape ja noin niin kuin seikkailujutut, niin kyllä niissä on varmasti, tai mä kävin siinä aina semmoinen keskustelu tämmöisiä juttuja, että ei tässä niin kuin sitä vaaraa ole, että mä en sieltä tulisi takaisin. Ja sitten siinä pitää vaan luottaa siihen, että kyllä Jukka tietää, mitä se tekeekaan ainakin jotenkin päin. Ja ihan hyvin ne on niin kuin silleen mennyt aina. Joo. Mun mielestä on tärkeää, että niistä kuitenkin sit puhutaan sen sijaan, että oletetaan. Niin, kyllä. Niin sitten se niin pakokauhu ei nouse sieltä. Saas nähdä, mitä seuraavaksi. Joo. Voi olla, että pitää olla huolissaan. Toivotaan. Joo. No sitten vielä muutamat itse asiassa mielenkiinnosta niin tuli mieleen tuossa, että mites kun te lähdette Judgin kanssa vaikka juhliin tai ulos, niin mietittekö te, että te sovitte yhteen pukeutumisen puolesta tai puhutteko te, että mitä toinen laittaa ja toinen miettii, että hei, mä voisin laittaa tätä, niin me matchataan parina niin kuin sen pukeutumisen saralla, vai ootteko te? Joo, kyllä me vähän mietitään. Siis mun mielestä ehkä silleen, että jos vaikka Judge hakee jonkun niin kuin mekon tai iltapuvun, niin kyllä mä tykkään jonkun väriosan tai jotain vähän mätsää, mutta ei silleen, että me nyt ollaan niin kuin paita ja peppo ja on sama teema, mutta jotain sama, ettei nyt ole ihan niin kuin yö ja päivä. Ja sitten, että se niin kuin tyylin taso ja se arvokkuus on niin kuin sama. Että ei toisella ole taas just niin kuin iltapuku ja sitten toisella on jälleen kerran ne pieruerkkarit. Ei sekään. Ja me tykätään kyllä mennä ja niin kuin pukeutua ja silleen. Mutta ei niin kuin liian pitkälle, että ei ole sitten siinäkään. Että se on kuitenkin sitä, mitä sä teet ja sitten otat huomioon, että jos sulla on tuommoista, niin pitäisikö mun pistää sitten tuonne sininen niin kuin liina. Tai yksi asia, missä me ollaan tosi erilaisia, on se, että mä en ollut niinku ennen Judgea millään lailla se, että mä tykkäsin pistää jotain niinku cozy tai semmoista mukavaa päälle. Mä vedin aamustiltaan farkuissa ja matkustan farkuissa, lentokoneet kaikki ja sitten Judge taas jotain taitsit tai niinku mukavaa päälle. Niin nyt mä oon vähän päässyt siihen sisälle, että munkin vetää villasukka ja niinku college-housut ja vähän oversize isompi huppari päälle, niin sitten se on niinku, se on saanut mua vähän käännytettyä sinne. Ja sitten aina välillä mä kuitenkin palaan siihen, että sitten mä illalla on farkut jalassa, niin sitten se rupeaa kiristämään. Onhan se vähän selleen, että kun rupeaa seurustelemaan tai on yhdessä jonkunkaan, niin siellä niinku tyylitkin rupeaa vähän lähenee toisiaan. Ja se on hauska, että mitä osia kummaltakin siihen tavallaan tulee. Tai tuleeko joku, näyttää jonkun brändin. Aivan. Ja sitten itse vähän katsoo, että hei, tossahan on ihan makeet toi. Että kyllä se niinku varmasti se niinku ajatukset ja koko maailmat kohtaa, niin myös siellä se tyyli sitten jollain tavalla kohtaa. Kyllä, on. Se on ihan totta. Mitäs 3 sun lempi, tai siis semmoista ikimuistossa niitä asuu tai mitä sä arvostat eniten? Varmaan se Linnanjuhlien onko se ykkösenä ihan vai? Se on ihan ykkönen. Linnanjuhlien moderni kansallispuku. Se on ykkönen. Toinen on mun syntymäpuku. Mä oon niin monessa paikkaa alasti juossa ja mut on pistetty Maijan perälle ja se on ollut semmoinen. Se on osittain ollut myös semmoinen, kun
Jenkeissä se alastomuus on niin semmoinen niin kuin ihmeellinen juttu, että ei voi olla alastomuutta ja muuta. Ja se on niin kaksinaismoralistista. Vitsi, me ollaan kaikki synnytty alasti. Mennään nyt tuonne saunaan yhdessä. Ja siellä ei ole kunniamerkkejä, siellä ei ole kelloja, siellä ei ole mitään, vaan siellä istuu niin kuin ihmiset vierekkäin alasti, puhuu. Ei politiikasta, ei uskonnosta, ei töistä, vaan elämästä. Kyllä. Ja sitten se aikakausi oli tosi kiva niin kuin tyylillisesti, missä oli just tätä perjantai-pusakkaa ja joi Vivienne Westwoodin hattua, ehkä joku pääkallokoru tai joku niin kuin Alexander McQueenin niin kuin huivi, se niin kuin 32-37 väli. Niin se oli niin kuin tyylillisesti hauska, kun siinä niin kuin mä leikittelin semmoisella niin kuin rockijutulla ja just noilla niin kuin härpäkkeillä. Että sen mä muistan, mulla tosi moni muistaa mut sieltä semmoisena hattupäänä. Että se on jäänyt mieleen ja silloin pääsi kuitenkin tekemään myös niin paljon niin viihdemaailman juttuja. Että se oli kivaa. Ja sitten tää päivä. Että nyt on niin kuin löytynyt semmoinen, että on aika niin kuin yksinkertaistettu ja sellainen simppeli tyyli. Mutta dikkaa siitä justiin, että on vähän, ja sitten siinä on se funktionaalisuus. Ja on tosi makea, että mulla on vaikka niinku talvikengät, että nämä vänssit, niin nämä on oikeasti hyvät, että kun nämä on lämpöisiä. Ja sitten näissä on hyvä pohja, jolla ei ihan heti katkaise jalkaansa. Mikä on aika tärkeää täällä. Ja tässä 43-vuotiaana tai ihan Suomessakin. Ja sitten siihen voi yhdistää jotain semmoista persoonaa, vaikka nyt, että on kuitenkin suomalaista Marimekkoa, mutta se on lapset mulle tehnyt ja välittänyt. 2, 4, 9 ja 12-vuotiaana. Ja sitten on niin kuin jotain vielä semmoista tarinoita, että tämäkin on Vivienne Westwoodin sormus. Kyllä mulla aina on jotain semmoista. Ja sitten mä tykkään niin kuin, jotenkin toi cowboy way of life, semmoinen niin kuin tietty lehmipoika-meininki ja semmoinen kova maailma, mutta semmoinen luonto. Niin sitten mä oon taas niin kuin viime aikoina mä tykkään, että mä oon taas niin kuin lännenhatusta ja niin kuin sit muuten siitä omasta tyylistä. Mutta skandeistahan tulee tosi paljon niin kuin mun mielestä makeat semmoista yksinkertaista, mutta vähän jotenkin erikoisesti leikattua tai pidempää paitaa. Tai että niissä on joku yksityiskohta. Niin siitä mä tykkään. Mutta tossa ne varmaan on, että siellä on se niin kuin hattupääjukka, sitten se, niin kuin, se linnanjuhlapuku ja se, kuka mä oon tänään. Kyllä. Ja tänä päivänä siihen on tullut vähän ehkä sitten, kun on noita lapsia ja koiria, niin on tullut niin kuin enemmän sitä myös sitä toiminnallisuutta. Että jos ennen mä menin laskeen lumilaudalle, mulla oli revityt farkut ja nahkarotsi ja kylmä. Niin tänä päivänä mulla saattaisi olla niin kuin revityt farkut, mutta kunnon topparotsi. Mä oon vähän ottanut sitä järkeä mukaan, että ei tarvitse olla niin paljon kärsiä ja hävetä ja palella. Tai ennen kaikkea palella. Niin, ennen kaikkea palella. Ja sitten mä tykkäsin niinku vaikka se Ultimate Escape noin niinku tyylillisesti itselle, niin siinä niinku, en mä ole semmoinen niinku haikkaaja, että mulla on Gore-Texia ja ja tätä ja sitten Camelbackia ja mä imen tosta, vaan mä tykkään niinku semmosesta lännen cowboy-meiningistä, että sä voit mennä siinä niinku Indiana Jonesina, että sulla on niinku kuitenkin farkut tai niinku reisarit, jotka ei näytä niillä, että ne on 1000 eri taskua ja on Gore-Tex-tätkiä tuolla ja sitten on niinku vanha rispaantunut villapaita ja niinku huivi, minkä sä voit kylmässä huitaista korvia ympäri tai sitten pitää sitä vähän tuossa naama ympärillä. Et niinku silleen. Aivan. Niinku jotain, mä en tiedä miten sitä sanoisi, mutta mä en halua ostaa valmiita niinku tyylejä, vaan haluan itse tehdä se ja niinku mieluummin vähän niinku tekemällä niinku silleen niinku vanhoilla arvoilla ja villapaidoilla ja vähän jotain käsityötä ja niin kuin, ei tarvitse olla välttämättä kilkevyä, vaan se voi olla niin kuin paalin arvo. Joo, aivan. Niin kuin silleen. Joo, kyllä. Joo. No tästä itse asiassa vielä pakko kysyä se Tanssii tähtien kanssa. Siinähän sulla oli monenlaisia eri asuja päällä tai muuta, niin oliko se helppoa, oliko se vaikeaa, oliko se joku siellä semmoinen missä sä viihdyit parhaiten, tai pystyykö siinä viihtyä, tai antoiko se asu, mikä sulla oli päällä, niin mihinkä tuleeko mieleen sellaista, että okei, sä olit itse varmempi, tai hei, nyt tää tanssi menee hyvin? Siis kaikki kunnia Tanssii tähtien kanssa puvustamolla. Ne tekee ihan valtavan upeita asusteita ja erityisesti naisten asusteet.
mullahan ne vaatteet oli sellainen, että saakeli vielä housut vedetään niin kainaloon asti ja puristaa perseestä ja mun kohdalla ne ei ollut mun mielestä ihan niin osuneet, että mulla oli niin kuin tosi ulkopuolinen fiilis niissä. Paitsi Paso Doble, semmoinen niin kuin espanjalaistyylinen hyvä rotsi ja muu, mutta ei se niin kuin, minä korkokengät jalassa siellä niin kuin tanssimassa ja vähän semmoisissa huonosti istuvissa ja jotenkin tuntui, että mäkään en ehkä antanut heille sitä niin kuin aikaa, että ne olisi saanut niistä niin kuin hyvät mulle. Ei oikein istunut mulle ja niissä oli jotain vähän ja niillä on hirveä kiire joka viikko tehdä 10 asua miehille, naisille ja muuta, niin mä annoin sen sitten vähän mennä semmoisena. Hieno ohjelma, upeita esityksiä, hieno se koko tanssi- ja liikkeen maailma, mutta ei se niin kuin mun mieleen ole välttämättä se tyyli. Mä oon vähän tällainen. Mutta on hyvä esimerkki, niin kuin sä sanoit, että ne ei ollut sua tai ne ei tuntunut, niin se fiilis ei ole myöskään sitten niin hyvä siinä tilanteessa. Just niin. Ja just se, että niin kuin siellä mun mielestä siinä maailmasta se on tärkeämpää, mitä sä edustat, mitä se niin kuin aina tehdään, kun että se sovitetaan mun tyyli ja muuhun. Ei kun nyt pitää olla hiukset tällä tietyllä tavalla, että näkyy leukalinja ja sitten on niin kuin tällainen kuuluu tähän tangoon, nyt nämä housut pitää olla täällä, että tämä on täältä, mutta ei kattokaa nyt mua, mä näytän ihan parpapapalta, että tämä voi olla. Mutta joo, just noin, että kyllä se pitää niin kuin lähteä susta. Niin, kyllä. Sulle ei voi kukaan heittää jotain päälle, hei wow, tästä on. Joo, se pitää lähteä sisältä itse asiassa. Just niin, ja siinä ei ole vaan sitä aikaa ja mahdollisuutta ehkä kaikkeen tuohon. Ja plus sitten ehkä munkaan kiinnostukset ei ollut siinä niin kohdalla siinä sitten niin kuin nimenomaan siitä pukeutumisesta ja niissä asusteissa, vaan mä halusin vaan selvitä siitä ja niistä tansseista, kun mä tein samaankaan 2 muuta ohjelmaa päällekkäin, niin oli enemmän semmoinen selviytymistaistelu. Joo. Mutta oliko se hyvä kokemus kuitenkin? Oli. Joo. Tosi hyvä ja se mun tanssipari Katri Mäkinen, niin ihan superammattilainen, upea tyyppi ja niin kuin ne koreografiat ja miten se opetti mulle ja mitä kaikkea me tehtiin niitä niin kuin ekaa kertaa ikinä niitä nostoja ja semmoisia niin kuin systeemeitä, niin ihan valtava hieno kokemus ja tanssissa ja musiikissa ja liikkeessä, niin se aktivoikin jotenkin ihan eri osa-alueita aivosta. Ne teki tosi hyvää just siihen kohtaan elämässä. Koronat, kaikki oli ollut päämutit palattu Suomeen Jenkeistä ja oli niin kuin vähän ehkä ahdisti ja oli semmoista, että lähteekö musta vielä. Ja sitten tavallaan toi niin kuin oli semmoinen hyvä kickstartti siihen takaisin. Elämän sarkaa viidebisneksenkin. Semmoinen yksi hyvä yksityiskohta. Mullahan oli Vivienne Westwoodilta oli aina niitä niin kuin penisavaimen periä. Ja mun roikkui jollain vyölenksillä ja sitten oli se niin kuin nahkainen kikkeli siellä, kun jostain syystä se on aina ollut. Pitää vähän niin kuin pitää hauskaa ja vähän pilkettä silmäkulmassa ja sanon välillä, että kikkeli. Niin se ehkä edusti sitä osaa, mutta sitten kun siitäkin välillä Suomessa uutisoitiin, että Jukalla roikkuu vyöllään massiivinen nahkapenis. No voihan sen noinkin niin kuin kertoa, mutta... Kyllä, tai sitten se kertoo siitä, että meillä on ihan liian vähän uutisia. Niin se voi kertoa siitäkin. En mä tiedä, mun mielestä niin kuin, tyylis on se niin kuin, ehkä sen verran, että tyylillä on kiva leikitellä ja se ennen kaikkea pitää lähteä susta. Ja ei tyylillä saa niin kuin hyvää itsetuntoa eikä mitään, vaan sun pitää niin kuin olla eheä ihminen silleen, että tuntuu täällä hyvältä ja sitten tyyli siihen päälle ja muoti, niin on niin kuin makea juttu, mutta se pitää mennä nimenomaan niin päin. Ja parhaimmillaan, kun sulla on hyvä olla ja hyvä fiilis, niin sitten kun sulla on niin kuin makea tyyli siinä päällä, niin se niin kuin vielä boostaa sitä sun oloa ja fiilistä ja on paikkoja, mihin on hieno pukeutua enemmän ja sitten on paikkoja, missä on kiva vetää ihan vaan tosiaan niin kuin peruskamoilla. Että niin kuin saattaa olla niin, että on niin kuin kuvaukset tai joku PR-tilaisuus, josta mä menen niin kuin suoraan hakemaan lapset tarhasta ja niin kuin pyörin niiden kanssa vähän aikaa liekkalaatikolla ja sitten lähden koirien kanssa mettään, niin kuin mä yritän silleen, että mä pystyn samoissa kamoissa menee, että mä en vaihda Gore-Texin ulkoiluvaatteita tässä nyt päälle ja sitten lähdet tuonne haikkikamoissa, vaan että se on niin kuin se yksi setti, millä sitten vedetään päivä läpi. Ja sekin on niin kuin arjen niin kuin tekemistä helpommaksi, koska muuten sä
pahimmillaan, että tekisi mitään muuta kuin vaihtaisi vaatteet. Just niin. Mutta se taas se on mun mielestä niin kuin äärettömän tylsä elämän niin kuin ajatuksena, että Steve Jobs piti aina vaan samoja vaatteita, niin sama tyyli päivästä toiseen, koska se halusi niin kuin minimoida päivän turhat päätökset, mitä hän pistää päälle, ja sitten sen takia se otti aina ne samat kamat. Se, että onko se elämä nyt sitä, että sä optimoit sitä Excelin niin päätökset ja ajaa ja tässä 4 minuuttia ja sitten näin ja noin. Ja nyt mä, niin nämä 20 aamun päätöstä, niin ne on kaikki merkityksellisiä. Niin mun mielestä siis se koko elämän idea katoo. Että anna nyt vähän löyhäitellä ja vähän nautit ja oot ja älä vaan ainoastaan suorit. Joo, kyllä. Aivan. Tyyli on jees. Siistiä cool. Tuo on hyvä. Kiitos. Kiitos.